Tänään on tarkoitus käydä läpi vuoden 2013 suomalaisia hittejä. Sini Sabotage, Levikset repee. Joo, onhan tässä ihan tarttuva se soundi, mutta ei tässä todellakaan mitään sellaista normaalia hittikaavaa noudateta. Ja ehkä se onkin yksi syy sille, että miksi tästä tuli niin iso kappale, koska se on niin erilainen. Sinin verset on niin nopeita, ettei niissä meinaa pysyä mukana, ja Ville Galle vetää sellaisen aika hänelle tyypillisen versen myös. Siinä on sulle taagi! Siinä on sulle taagi! Tästä kappaleesta voi olla ihan mitä mieltä tahansa, mutta hitti mielessä jokainen artisti haluaisi yhtä omalaatuisen ja ison kappaleen kuin Levikset repee. Ja nyt kerran kun näitä hittejä listataan, niin sitä pitää arvostaa ja sen takia mä laitan Levikset repee A-kategoriaan.